Oliver Antman illan ottelu FC Vaajakoskeen vastaan päättynyt täällä Musta-Pekka Areenalla lukemiin 1-1. Kerro vähän ottelusta. No joo, meni ihan hyvin. Päättiin joukkueen hyvin yhteen ja muutenkin meni ihan hyvin. Sitten tuli takapuolella pieni virhe ja pilkku ja sekä vedetä 1-1. Eikö sä vielä maali? Sä pääsit iskemään ensimmäisen puolella uran ensimmäisen maalin tällä sarjatasolla ja se vei Knistani 1-0 johtoon. Kerro pikkasen siitä. No joo, oli ihan kiva tehdä maali. Ja oli se, oli aika loistava pallo Viljiltä. Oli se aika helppo siitä nyt sijoittaa pallon maali. Homma jatkuu juhannuksen jälkeen 1.7. silloin vierasottelu Mikkelissä, Mikkelin palloilijoita vastaan. Mitä nyt tästä eteenpäin? No nyt kannattaa ottaa vähän happea ja rentoutua ja sitten juhannuksen jälkeen aletaan taas treenaa ja toivottavasti saadaan Mikkelistä kolme pistettä. Jes, kiitos paljon Oliver. Kiitos.